Tappara hyökkääjä Jarkko Malinen. Tänään viimeinen kotiottelu runkosarjassa ja Saipa parempi maaleen 0-1. Millainen illan matsi sun mielestä oli? No, pelattiin kuitenkin selvästi paremmin mitä viime viikolla ja varsinkin se lauantain peli oli tosi huono, niin pystyttiin paljon parantamaan asioita ja luotiin enemmän maalipaikkoja, mutta ei uponnut tänään. Molemmat veskarit pelastasivat hyvin. Käydään tätä ottelua hieman eräkohtaisesti läpi. Ensimmäinen ja toinen erä, niin ehkä hieman vaisut alut, mutta sitten erän loppua kohden parani ja kolmas erä oli teiltä hyvää hallintaa, mutta tosiaan ei tänään uponnut kiekot verkkoihin. Miten sä itse summaisit ottelua? No vähän uninen lähtö tosiaan, mutta sitten parannettiin aina. Ensimmäisen erän loppupuolellakin oltiin jo hyvin pelissä mukana ja sitten kohtuu paljon kuitenkin saatiin ylivoimaa ja sielläkin kuitenkin hyviä paikkoja, mutta no, toivottavasti säästettiin sitten playoffeihin niitä. Mikä sun mielestä tänään ratkaisi voiton Saipalle? No en mä tiedä, onko siellä mitään yksittäistä, että heitäkin ylivoimaa oli jo, me ei. Että yleensä nämä ratkeaa erikoistilanteilla sitten nämä tiukut pelit. Mitkä näet niin isompina tekijöinä näihin kolmen perättäiseen tappioon nyt, että onko syytä olla jopa vähän huolissaan? No, en mä usko, että mitenkään hirveän huolissaan tarvii olla, mutta totta kai aina pitää katsoa sitä, miten me pelataan. Että nyt pystyttiin parantamaan, niin silleen taas vähän valoisemmin voi katsoa tuota seuraavaa peliä. Että siinä on yksi tärkeä peli vielä eessä, niin playoff, että siellä on pelattava hyvä peli Kuopiossa. Niin, onko se hieman vaikeaa lähteä näihin NS-merkityksettömiin otteluihin, kun pitkän aikaan kuitenkin runkosarjan toinen sija on ollut jo varma? No sitä on pyritty olemaan, niin kuin ettei ole mietitty oikeastaan asiaa, että yritetty lähteä pelaamaan omaa peliä, mutta onne se voinut tietysti vähän sinne alitajuntaan tulla, että ei periaatteessa ole panosta, vaikka kauan tärkeimpiä pelejä kohden mennään, niin totta kai sen pelinkin pitäisi olla sitten parhaimmillaan. Kuinka tärkeänä sä näet torstain kalpaottelun, koska kuitenkin viimeinen peli ennen sitten playereita, sä tulee kuitenkin vastaan joukkoa, joka on pelannut muutaman ottelun, niin varmaan kuitenkin olisi hyvä päättää voittoon, että olisi niin kuin hyvä fiilis lähteä sitten playereihin. No totta kai aina pelataan voitosta ja tärkeä saada se oma peli kuntoon siellä, että sitten pystytään luottavaisin mielin lähteen playoffeja kohtaan. Ja siinä on kuitenkin sen verran pitkä tauko, että se on vähän haastavaa taas lähteä siihen ensimmäiseen playoff-otteluun, mutta hyvillä mieli hienoja pelejä tulossa. Niin näetkö sä, että vastaan tulevalla joukkueella on etu siinä, että niillä on muutama peli kuitenkin alla ennen teitä? No, alku voi olla, että he olisivat valmiimpia, mutta kyllä heillekin voi sitten taas tulla jo siinä useamman päivän tauko ennen kuin pelataan. Että en mä usko, että sillä sitten suurta väliä. No millä mieli tästä sitten torstain kalpaottelu, miten siellä pitää Tappara pystyä pelaamaan, että voitto tulee? No tosta pelistä otetaan nyt hyviä asioita mukaan ja vähän käydään sitä kalpaa, että vähän erityinen joukkue tulee vastaan, että sen mukaan sitten vähän muutetaan mahdollisesti omaa peliä ja pysytään tiiviinä pakettina ja haetaan voittokoto. Mitkä näet, että tulee olemaan torstain ottelun ratkaisevat tekijät? No ylivoima ja alivoima olisi tietysti hyvä saada toimii siinä ennen playoffia ja sitten tietysti puolustuspeliä, että tänäänkin kuitenkin kohtuu hyvin puolustettiin, että aika vähillä maalipaikoilla pystyttiin pitämään vastustajaa, että mutta sitten taas maalinteon tehokkuuteen pitää satsata. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä tulevaan. Kiitos.